siellä on aika paljon tämmöisiä sanaleikkejä ja henkilöiden nivelleikittelyä ja kaikkea tämmöistä. Mutta me oikeastaan jäin tässä kertomisessa nyt puolitiehen, eli miten tämä teknisesti sitten toteutui, niin mulla tuli sitten ne pateheittomerkillä ne merkitykset mieleen ja mä suutasin sen äkkiä. Ja sitten mulla oli kiire, koska me oli ajatuksen vaan antaa tää lähipiirille. Mun äiti ja pikkuveli, joka on kirjoittanut myös muutaman tämmöisen musiikkielämäkerran, niin oli tarkoitus antaa niin kuin synttärilahjaksi. Ja sitten vaan nopeasti niin kuin tutkimaan, että miten hommakustanne tehdään netin kautta. Huomasin, että se on aika halpaa. Eikä maksa paljon enempää, jos se pistetään ihan yleiseen levitykseen. Ja sitä kautta sitten siinä oli omat ongelmansa sitten tämän tietoteknisen puolen kanssa. Ja sen takia tämä painoasu ei ole näiden kuvien kanssa. Joo, kuvien resoluutio ei aina riittänyt. Ihan minä sanoisin niitä kuvia, mitä minä olisin halunnut. Ja ne on ehkä vähän epätarkkoja nyt tässä. Mutta nyt nämä kuvat tää seinällä on aika hyviä, että tutkikaa niitä. Etenkin minä tykkään tuosta kuvasta, mikä on tuolla seinällä, tuon paidan vieressä, just se. Eli kiinnittäkää huomioon, mitä siellä lukee siellä. Se on vähän niin kuin hotelli. Hei Juha, hei. Nyt nimittäin mä alan tykätä sinusta pikkasen enemmän kuin ennen, nimittäin mä olin aivan varma, kun sä puhumaan siitä kuvasta, joka sä eniten tykkäät, että se on tuossa. Okei, pienen narsismiikin. Joo, mutta sentään ei niin liiallista narsismia, että olisit tunnustanut sen julkisesti. Sanotaan niin, että ei muu varmaan kusi nouse hattua. Nyt mä voisin haluta yhden pienen asian nyt, että ennen kuin ihmiset ryntäävät ostamaan tätä. Koska mä huomasin, että tuo Eenvala ei oikein noita runojaan vähän niin kuin muistanut. Muistatko siellä sen verran niin kirjaa, että voisit lukasta meille nopeasti semmoisen kohdan, mikä on sinusta kaikkein rakkain, hauskin ja älyttömin? Oikeastaan mä voisin lukea semmoisen kohdan, mikä on vähän niin kuin alkuidea tälle koko kirjalle. Se ei ole ehkä kaikkein älyttömin, mutta se on ehkä kaikkein realistisin. No sehän kertoo sitten siitä idean ja sitten lopputuloksen välisestä suhteesta. Just, okei. Eilen Pate oli ollut onnensa kukkuloilla. Hän oli jo lähellä eläkeikää, mutta kunto oli kaikin puolin mainio. Tämä Irlannin reissu kruunaisi hänen uransa, ja siksi hän oli poikkeuksellisesti saanut Pulliselta luvan ottaa mukaansa 29-vuotiaan naisystävänsä Irinan. Näyttävä nainen, joka tiesi mitä halusi, ja hän halusi. He olivat kierrelleet Dublinia ja 3 päivää nauttien aurinkoisen sateisesta Dublinin syksystä. Tämä on kummallinen kaupunki. Aurinko paistaa, mutta sadekuuro kastelee siitä yllättäen. Onneksi sateensuoja löytyi tiheään. Sateensuoja oli alkanut merkitä heidän yhteisessä sanastossaan irkkuklubia. Niissä poikkeiltiin kiertoajelujen, soppailun ja näyttelyiden välissä. Irinakin tykkäsi tyhjentää pintin kinesiä ja toisinaan otettiin kahvit ja pädiviskit vaihtelun vuoksi. Ei sitäkään niin tultu, mutta pirun hauskaa heillä oli. Heidän hotellinsa oli esikaupunkialueella toisin kuin Vuorisella, joka nuorena miehenä halusi asua keskustassa. Paikallisjunalla perillä pääsi 15 minuutissa ja sitten oli vielä kilometrin kävely raikkaassa Irlannin maaseudun ilmassa. He ihmettelivät talojen pihoilla kasvavia palmuja ja muita eksoottisen näköisiä kasveja. Mutta Atlantti ympäröi heitä ja he ympäröivät toisensa. Se oli kiihkeää. Niin luonnollisesti kaikki aina johti siihen aamulla, päivällä, illalla, ennen konjakkia ja konjakin jälkeen. Sitten piti mennä taas suihkuun ja sulkun jälkeen. Tällaista yltäkylläisen aikaa Pate ei ollut kokenut koskaan. Vanhaksi piti elää, että ymmärsi mitä sana intohimo tarkoittaa. Tietäisinpä Kaarina, elää voi näinkin heittäytyä. Eilinen ilta oli ollut huippu. Meno yltyi konjakin jälkeen äänekkääksi, niin että naapurihuoneesta taidettiin lyödä tahtia ja huutaa kannustushuutoja. Tai sitten siellä katseltiin jalkapalloa. Mutta kuitenkin Irina oli ollut kuin sulaa vahaa Paten käsissä. Luontevasti kaikki soljuu. He olivat yhtä, samassa jaetussa tajunnassa, missä ei sanoja tarvita. No, sanojakin tuli tahattomasti. Pate.
He vierähtivät rinnakkain selälle ja nauroivat. Yksi täsmentävä kysymys. Tapahtuuko tämä tilanne Dublinissa? Tapahtuu Dublinin esikaupungissa. Ja, pienenä vinkkinä. Atlantti ei ole Dublinin meri, vaan se on Irlannin meri. Okei, no mutta kuitenkin se on suurta Atlanttia siellä. Runoille saa tehdä, mutta täsmennä, se on Irlannin meri. All right. Täällä on kysymys. Niin. Kaikki tuli niin kuin tuossa äskeisessä jutussakin, niin kaikki tuli luonnostaan, että se oli semmoista luovaa hulluutta. Okei, tässä on teksti, ehkä tähän olisikin oikeastaan jotain mukavaa lisää, ja sitten tuli se muistuma siitä, kuinka hauska se oli ollut se työkaverin kortti. Ja sitten minä ympäsin näitä kuvia sinne. Osa näistä kuvista on mun omia piirtämiä, että ehkä minä olen ikuinen lapsi. Erottaako niitä kuvia toisistaan? Järjestetäänkö semmoinen tietokilpailu, että täällä on ainakin yksi kuva, mikä on mun oma piirtämä, ja kuka ekaksi tietää, mikä se on, niin saa opate teepaidan. Saa sen 4. teepaidan. Numero 1! Mikä on numero 1? No niin, sinne menee teepaita. Joo, mutta hei, kiitos Juha Ollila. Mä toivon, että ihmiset kuitenkin tutustuu noihin, että koska on hienoa, että joku lähtee tekemään tuommoista, uskoo itteensä ja saavuttaa vielä tavoitteensa. Kiitos, ja sitä paitsi mun tavoite ei ollut tässä, vaan nyt on jo veijariromaani on, on jo mun vessan seinällä sitten piirroskarttana pistetty sinne kartongille, että siellä on henkilöitä aika paljon ja sitten tapahtumia. Ja asioita vieritetään niin, että sinne tulee kyllä nyt lihaa ympäri. Nämä oli pitkiä vitsejä, mutta nyt tulee tarina. Onko siinä päähenkilönä Mr. O? Ei. Nyt on päähenkilö se nimi kuin Neropatti. Kiitoksia ja tutustukaa Juhan juttuihin, nimittäin vaikka mä tässä vähän kritisoinkin, niin kuin sanoin, niin niissä on oma hauskuutensa ja koskaan kun lukee jotakin ja nauraa, ei ole koskaan ihan täysin tehnyt turhaa työtä. Kiitos Petri ja kiitän sinua. En olisi vähän valehtinut tuossa alkupuheenvuorossa, että enhän me olisi lähtenyt tähän julkisuuteen ilman sinun kannustusta. Itse asiassa... Vai oliko meillä molemmilla sikari huulessa ja kieli poskella? Täytyy myöntää, että meillä oli molemmilla sikari huulessa, mutta enhän minä olisi sitä tehnyt ennen kuin minä olisin lukenut tuon. Joo, aplodit hei Juhalle ja hänen kirjalle ja tervetuloa ensi viikolla kuuntelemaan Joen Haapselaa tuonne duettoon. Kiitos.